Moi, mä oon Iiris ja mä oon Ornamon lakimies. Tulkaa perässä. Mä palvelen Ornamon jäseniä oikeastaan kaikissa heidän ammatillisissa kysymyksissään. Eli erilaisissa aineettomiin oikeuksiin liittyvissä kysymyksissä. Paljon tulee esimerkiksi aineettomien oikeuksien suojaamiseen liittyviä kysymyksiä ja oikeuksien kaupallistamiseen liittyviä kysymyksiä. Sitten on erilaisia yhteistyösopimuksia, missä mä neuvon myös. Hei, mä tulin tänne lakineuvontaan. Kiitos. No, jokaisessa sopimuksessa on oikeastaan niin kuin ne perusasiat, mitkä kannattaa aina itselleen selvittää heti alussa. Eli ihan, että mitkä on ne omat oikeudet ja omat velvollisuudet ja sitten myös vastakumppanin oikeudet ja velvollisuudet. Eli mitä sillä sopimuksella halutaan saada aikaiseksi.